käynnissä on putousharjoitus. Mä hyppään tänne avantoon. Ja mulla on nyt tämmönen välikuivapuku ursuikin täällä alla. Eli tavoite on, että minä en kokonaan vastu. Ja sit meillä on täällä köysi, turvaköysi. Että jos mä en pääsekään, niin sitten mut saadaan sieltä ylös. Mä menen tavan. Tapahtui hieno putous ja heti ensimmäiset... Käännyn tulosuuntaan. Kyllä. Heitän sauvat pois. Kyllä. Mä kokeilen ilman naskareita. Mä on vaikeeta. Koska jää on liukas. Jää on liukas. Ehkä pääsisin. Mut nyt mä menen takaisin ja kokeilen nostaleilla. Mutta rettipellut on hyvin niin kuin näette. Eikä tunnu kylmältä. No niin, nyt tästä mä ottaisin naskalit. Otat. Näin. No. Mä oon mitään polskia itse, mitä hän pitää. Mun mielestä menee vielä semmoseen kohtaan, missä se jää rikkoutuu. Eikö se ole aika heikko se reuna? Otas kokeillaan, siellä pyynärpäillä vähän. Myös sen vähän niin kuin toiseen suuntaan, tuonne. Mun mielestä on siellä heikompaa. Jompaa kumpaa. Kokeile se hakata pyynärpäällä. No niin. Eli tolle täytyy hakata ensin. Mielestäni täytyy hakata itsestään ensin. Vahvan jälkeen. No niin. Kyllä. Tää on hyvä demo. Polski. Noin. Ja sitten vielä kerran. Näitä pääsisi. Joo. Kokeillaan vaan heittoliinalla vielä. Kyllä, kokeillaan joo. Tuossa tuli nyt hyvin esille se jää hajoaminen. Joo. Siis se voi monesti sitä, että mennään vauhdilla, luistellaan ja sit sä saatat olla niinku pitkiä matkoja. Ja... Noin, eli nyt mulla toisella kädellä naska, niin sit mä mitattu heittoliinun täältä. Otatko sä Saana vastaan? Joo. Katsotaan kuinka pitkään se heittää. Ai niin, mutta mitä muuta? Ei voida sitä. Luistimet pitää. No niin. Niin, totta. Luistimet tehdä pitää paremmin. Luistimet tehdä pitää, joo. Kyllä. Mä nousen jo. Okei. Tää ottaa toki paljon kuin luistimet. Joo, siis nämähän on ihan hirveen liukkaat. Kyllä.